Isänmaallisuus merkitsee mulle sitä, että mä tiedostan, missä mä oon syntynyt, missä mä oon kasvanut ja missä mun juuret on. Mä muistan, kun mä olin nuori ja mä ajattelin, että vitsi, että Suomesta pois niin pian kuin mahdollista ja jonnekin mahdollisimman kauas. Sitä ei osannut silloin vielä arvostaa suomalaisuutta. Kyllä sitä suomitytöllä aika nopeasti tuli ikävä järviä ja maksamakkaraa ja sen sellaista. Mä oon ollut hyvin ylpeä suomalaisuudestani sellaisissa tilanteissa, missä esimerkiksi puhutaan politiikasta ja koulutusjärjestelmästä. Mun mielestä on ihan sikasiistiä, että mä oon saanut kouluttautua. Monilla ei ole sitä etuoikeutta. Mun mielestä on sikatyhmää, että isänmaallisuudesta usein tulee mieleen sanat rasismi, syrjintä ja semmoinen rajat kiinni asenne. Se ei ole mun Suomi. Mä toivon, että se ei ole myöskään sun Suomi. Mä ja Demi haastetaan sut kertomaan, mitä isänmaallisuus merkitsee sulle. Isänmaallisuus on sitä, että olen ylpeä ja iloinen kotimaastani. Täällä me saadaan olla rauhassa eikä kukaan tule häiritsee. Isänmaallisuus on sitä, että tunnen olevani sekä suomalainen että kiinalainen. Mä tykkään Suomesta, koska uskallan kävellä yksin kotiin, vaikka tanssitunti loppuisi myöhään. Kun Suomessa joku sanoo, että hyvin meni, niin mä tiedän, että se tarkoittaa sitä. Täällä mulla on vapaus tutustua erilaisiin ihmisiin. Mä tykkään Suomesta, koska mun kavereiden monikulttuurisuus on niin tavallinen asia, että sitä ei edes huomaa. Ihmiset täällä on tosi ihania. Millainen on sun kotimaa?